paljonko on hevosvoimia? Se on ihan virittämätön toi, jota se on 130. No se vie tämmöstä autoa mukavasti. Se on aika kipakka pyykkä. Paljonko tää painaa? 1000 kiloa. No niin. Ali, kuinka kovaa tää painaa? No mä oon ajanut 175 tonne omaa mittariin. Eihän! Mutta oli vielä vähän varaa, mutta en mä sitten viitsinyt enemmän. Toisen vuonna vaan menin täältä kotiin, niin tuossa yhden BMW:n kanssa tuolla moottoritieltä vähän kuitenkin. Ei mitään, mä oon eläkkeellä. Sitten kun tämä korvaan tai syömään tai ei mitään semmosia. Musta on ihana, että mä voin auttaa ja mä oon tottunut siihen, että toisiin autetaan. Niin ei mitään. Se lähti menee vaan. Se sanoi, hän on...